Tässä on nyt 1000 kilometrin roadtrippi edessä. Auto on lastattu se mitä tarvitaan 2 vauvalle ja 2 aikuiselle. Siellä on kaksosvaunut ja sitterit ja vauvat menossa kyytiin ja etukonttikin täynnä tavaraa. Eli Helsingistä Pietarsaareen ja takaisin ajellaan. Siinä on matkan varrella hyvin taas noita superchargereita, että tämän pitäisi mennä aika helposti. Ei muuta kuin matkaa. Hikeä pukkaa jo ennen kuin ollaan päästy metriikään liikenteeseen. Päivän toinen latauspiste on Jalasjärvellä Juustoportilla. Tää on kyllä tosi kätevä tää reitti Pietarsaareen, kun nää on ihan tässä reitin varrella. Tossa menee toi valtatie sinne Pietarsaareen päin. Eikä nämä oikeastaan tuo mitään lisäaikaa meidän matkoihin nämä lataukset, koska ekallakin latauspisteellä siellä Akalla me jouduin pysäyttämään tuon latauksen sen takia, koska meillä meni siellä vauvojen kanssa pidempään kuin mitä tässä latauksessa meni. Mä en halunnut tarpeettoman täyteen sitä akkua ladata, koska se ei ole hyväksi sille akulle ladata sitä liikaa. Nyt me ollaan tässä Jalasjärvellä lehmänpaskahajussa parikymmentä minuuttia minimissään, luultavasti vähän pidempään, koska pitää itsekin syödä. Ja sitten vielä vikas tintti Pietarsaareen. Matka on mennyt toistaiseksi erittäin hyvin. Palumatkalle on tällä hetkellä sääennuste, jossa vesisadetta, että se onkin sitten mielenkiintoista, koska vesisade lisää reilusti kulutusta, että kuinka se matka sitten sujuu. Että ainakin se vaatii sitten minimiä pidemmät lataustauot, mutta ei se tämän perusteella tunnu mikään ongelma oleva. Tällä hetkellä tankataan toista vauvaa ja sitten mennään ehkä tuohon sisälle tankkaamaan meidät aikuiset. Ja sitten ollaan perillä Pietarsaaressa. Reissusta ei paljon kerrottavaa jäänyt, että mitään ihmeellistä ei tapahtunut. Akkuakin jäi yli 30% jäljelle, kun tultiin tänne. Eli taas oli niin, että ihmiset vaati enemmän lataamista kuin auto. Eli ei mitään range anxiety, eli toimintamatka-ahdistusta kyllä tullut. Ja mikä parasta, perillä Anoppilassa löytyi 3-vaihe laturi. Tuli CT:kin matkalaturillekin käyttöön nyt sitten. Pystyy täällä nyt sitten lataamaan auton turvallisesti ja vähän nopeammin kuin sillä perusmatkalaturilla, että hyvä, että tuli hommattua toi CT:kin. Paluumatkasta sitten mahdollisesti sadejuttua, jos tulee vesisadetta, mutta aika stressitöntä tää matkanteko nyt tällä Teslalla oli. Koko matkan ajelin autopilotilla melkein, että navigointijutut täytyy tehdä tietenkin manuaalisesti, mutta suurimmaksi osaksi ajelin ihan automaattiohjauksella ja adaptiivisella vakkarilla. Et oli kyllä erittäin lepposaa matkantekoa, ei ollut mitään ongelmia senkään suhteen. Mutta katsotaan, palataan vielä asiaa täältä Pietarsaaresta. Pitäisi löytyä vielä Lidlikin, jossa on ilmainen lataus, että tulee varmaan sitäkin vielä testattua tämän Anopin kustantaman latauksen lisäksi. Lidlillä ollaan lataamassa. Täältä löytyy niin kuin monilta muiltakin Lidleiltä ilmainen lataus. Aika jees latausteho. 22 kilowattia. Se on mitä tää auto pystyy tuolla Type 2 vastaanottamaan. Se on ihan jees ilmaiset lataukset täältä. Eka osuus kotimatkasta nyt ajeltu. Nyt näyttää vähän siltä, että saattaa tosiaan... nyt se vesisade alkoikin, että saadaan kokea sitten tämäkin osuus reissusta. Eli vesisateessa ajaminen. Saa nähdä minkä verran vesisade vaikuttaa tähän kulutukseen, mutta nyt mä pistän kameran piiloon, ettei kamera hajoa. Jotkut on kysynyt, että kestääkö sähköauto sadetta. Kyllä kestää, ei mitään ongelmaa sen suhteen. Mutta veden auraaminen kyllä saattaa kulutusta kuulemma nostaa. Mulla ei ole vielä siitä juuri mitään kokemusta, mutta ilmeisesti kohta on. Tässä on nyt vähän satanut ja paistanut, mutta ei ole tuntunut kulutuksessa hirveästi näkyvän ainakaan toistaiseksi. Eli tässä viimeisen 50 kilometrin aikana keskikulutus on ollut itse asiassa tälle autolle tosi vähäinen, 175 wattituntia per kilometri. Ollaan ajettu ruuhkassa koko ajan jonkun matkailuautojen ja matkailuvaunujen perässä. Mutta vieläkään ei mitään erikoisempaa raportoitavaa tässä ole, että autopilotti jauhaa ja kulutus on vähäistä ja seuraavalle superchargerille taas lataamaan sekä ihmiset että auto. Voi olla, että joutuu kyllä pysähtymään yhdelle tyhjennystauolle tässä ennen sitä, mutta ei ole tuntunut sade paljon kulutukseen vaikuttavaa ainakaan näin äkkiseltä. Se täytyy vielä sanoa tästä. Mulla oli aikaisemmin se kaasuauto. Se Caddy oli isolla 32 kilon kaasusäiliöllä, niin sillä pääsi ton Helsinki-Pietarsaari välin yhdellä tankkauksella, mutta silti
joutuisi pitämään nämä välitauot, että ei tämä sikäli eroa siitä reissusta, mitä ajettiin sillä Cadillä pysähdysten suhteen, vaikka sillä Cadillä ajoikin se 500 kilometriä ja vielä parisataa kilsaa päälle ilman tankkaustaukoja, mutta ei nyt ainakaan noiden lasten kanssa pysty ilman pysähdyksiä tällaisia 500 kilometrin reissuja tekemään, että kyllä se vaatii minimissään se 2 pysähdystä. Eikä se nyt itseäkään haittaa 2 tunnin välein pysähtyä jalottelemaan ja käymään vessassa ja vähän tankkaamaan itteensäkin. Seuraavana on sitten Akan Supercharger ja siellä syödään välipalaa ja sen jälkeen vielä joku 1,5 tunnin ajomatka kotiin Helsinkiin. Aika hyvin tämä automaattipilotti näkee näinkin huonossa näkyvyydessä. Automaattipilotti ohjaa kun näin huono näkyvyys. Ja täytyy muuten kommentoida sen verran tästä liikennekäyttäytymisestä, että sumuvaloja tai valoja ylipäätään ihmiset oikein tunnu tajuavan käyttää tällaisella kelillä. Tosi huonosti. Tuolla näkyy vaan tällaisia mustia möykkyjä, kellään ei ole hyvä, jos on mitään valoja päällä. Käyttäkää niitä valoja ihmiset. Hän on jo auto sitten kotilaturissa kiinni. 1000 kilometrin reissu tehty, eikä siitä ole kyllä minkäännäköistä ongelmaa ainakaan tälleen kesäkeleissä, että Pohjanmaalle erittäin helppo mennä, ainakin Teslalla Supercharger-verkosto on sen verran kattava. Nyt kun mä lataan auton samaan varaustilaan kuin missä se oli lähtiessä, niin siihen mulla menee semmonen 4-5 euroa, eli koko reissun kokonaiskustannus mulle itselle oli semmonen 4-5 euroa, polttoainekustannukset siis. Toki Anoppi saa maksaa about sen 4-5 euroa myöskin, mutta sekin mukaan luettuna niin 1000 kilometriä se alle 10 euroa, niin ei ole paha hinta. Ei muuta kuin seuraava video, moi!